Tervehdys Riihimäeltä ja Sakon tehtaalta. Nyt mennään Berettan puoliautomaattihaulikkojen maailmaa ja katsotaan Malliston lippulaivaa ensimmäiseksi. Beretta A400 Extreme Plus ilmestyi muutama vuosi sitten ja saavutti heti välittömästi suoran suosion toiminnallisuudellaan ja ampumaominaisuuksillaan aktiivisten puoliautomaattihaulikkometsästäjien keskuudessa. Katsotaan, mitä erikoisominaisuuksia tähän aseeseen kuuluu. Perästä kun lähdetään liikkeelle, niin meillä on täällä kuminen perälevy yhdellä jatkopalalla. Tähän pystyy laittamaan näitä tällaisia eripaksuisia jatkopaloja perän jälkeen, että pystytään säätämään haluttu vetopituus sitten ampujan ominaisuuksien mukaan. Sitten on erittäin mukava pehmeä poskituki tässä, eli kun ase on pesitetty 12.8.9, niin on mahdollisuus ampua semmoisia supermagnumeita, niin kaikki apu, mitä sen rekyylin hallitsemiseen on saatavilla, niin kannattaa hyödyntää. Ja senpä takia tähän aseeseen on laitettu sitten tämmöinen kick-off-megasysteemi, eli mikä vaimentaa sitä rekyyliä, ja minkä takia se on tässä pistoolikahvan takana, niin on erittäin tärkeää, että kun se aseella ammutaan, niin poski pysyy tässä pehmistetyllä poskituella niin kuin paikallaan ja se rekyylihallinta tapahtuu tässä eessä. Kun ennen vanhaa ne kick-offit rakennettiin tänne perään, niin silloin kun ammuttiin, niin se poski sahasi tässä niin kuin ees takaisin, mutta nyt tällä systeemillä niin tämä pysyy poski hyvin paikallaan ammuttaessa ja pystytään ampumaan useita tarkkoja laukauksia nopeasti peräkkäin. Kahva on varsin massiivinen ja päällystetty tämmöisellä kumisella otepinnalla, josta saa otteen sitten, on se sitten märkä, kylmä tai kuuma, niin tuntuu, että kaikissa olosuhteissa saa hyvin kiinni ja samaa materiaalia on sitten täällä etutukin alapinnassa. Kehys meillä on tässä mallissa päällystetty tämmöisellä Berettan kehittämällä Aquatech Shield-pinnotteella, joka on hyvin lähellä perinteisiä Cerakote-pinnotteita, eli suojaa asetta korroosiolta. Se on tavallaan naarmun kestävä, että siihen ei ilmesty semmoisia jälkiä ja muita ja on erittäin hyvä väriyhdistelmä sitten tämän Optifade Mars-tukin rinnalla myöskin, niin tulee niinku siisti kokonaisuus. A400 Extreme Plus-mallissa meillä on vähän isommat hallintalaitteet, eli meillä on toi lukonvapauttimen nappi aika iso ja viritin vipu on varsin kookas ja sitten meillä on täällä tätä syöttöaukkoa myös avarettu pikkasen ja muotoiltu sitä siltaa täällä semmoiseksi, että perinteinen semmoinen peukalojumi ei tule täällä sitten, kun tänne syötellään patruunoita. Meillä on jonkin sortin pieni korotus tässä, puhutaan step ribistä ja sitten saatavilla on myös keskijyvä ja sitten kuitujyvä tuolla päässä. Aseen piippu itsessään geometrialtaan on Stilium Plus piippu, eli meillä on 360 mm ylimenokartio täällä, eli mikä tekee vielä siitä ampumisesta mukavempaa, että rekyylihallinta on helpompaa, piippukontrolli on parempaa ja ennen kaikkea, että se antaa parempia kuvioita käytettäessä niitä korvaavia haulimateriaaleja, niin kuin vesilinnustuksessa tänä päivänä käytetään. Sen lisäksi meillä on täällä meidän kilpa-aseista, eli DT11-sarjasta tutut kisa-aseiden supparit, ja se on Extended OCHP, eli High Performance supistaja, mikä tarkoittaa sitä, että sillä voi ampua kaikkia korvaavia haulimateriaaleja, kunhan muistaa, että mielellään siellä ei käytetä sitä puolikasta tiukempaa supistusta, niin pysyy silloin ase käyttökelpoisena pitempään. Ja muuten ase on erittäin helppohuoltoinen. Meillä on niin kuin kaasutoiminen puoliautomaattijärjestelmä, mikä puhistaa itse itsensä. Se kannattaa kerran kaudessa vähintäänkin ottaa sitten kuitenkin auki ja pyyhkiä sieltä ylimääräiset noet pois, että pysyy ase toimintavarmana sitten myös seuraavalla kaudella. Vaikka tämä on 12.89 pesitetty, niin tämä lataa ihan normaalisti kaikilla 24 gramman haulilatauksilla, eli radalla jos käy harjoittelemassa, niin tällä pystyy hyvin myös ampumaan ratapatruunoita. Ja siitä osoituksena me lähdetäänkin tuohon Hyvinkäälle kokeilemaan, miten tämä toimii siellä radalla. Ja katsotaan samalla myös tämän Aimpoint S1 toimintaa, niin miten sillä voi parantaa sitten ampumista, jos sulla on vaikka vasen silmä hallitseva, mutta ammut oikealta puolelta, niin siinä voi olla pikkuinen apuväline myös sulle.
Kuten huomasitte, vaikka tämä on 8-9 pesitetty haulikko, niin tämmöisellä 24 gramman ratapatruunallakin niin lataa ihan miellyttävästi. Ja sitten myös toi kick-offi tekee tästä ampumisesta erittäin miellyttävää, jopa noilla ratapatruunoilla, niin sen huomaa, että se vaikuttaa. Nyt ei muuta kuin testailemaan Berettan puoliautomaattihaulikkoa.